Afternoon. Iltapäivällä. Airbag. Airbag. Anybody. Kuka tahansa. Anything. Mitä tahansa. Anytime. Milloin vain. Anyway. Joka tapauksessa. Anywhere. Missä vain. Backbone. Selkäranka. Background. Tausta. Backyard. Takapiha. Barcode. Viivakoodi. Bathroom. Kylpyhuone. Bedroom. Makuuhuone. Birthday. Syntymäpäivä. Breakfast. Aamiainen. Businessman. Liikemies. Butterfly. Perhonen. Again. Afternoon. Iltapäivällä. Airbag. Airbag. Anybody. Kuka tahansa. Anything. Mitä tahansa. Anytime. Milloin vain. Anyway. Joka tapauksessa. Anywhere. Missä vain. Backbone. Selkäranka. Background. Tausta. Backyard. Takapiha. Barcode. Viivakoodi. Bathroom. Kylpyhuone. Bedroom. Makuuhuone. Birthday. Syntymäpäivä. Breakfast. Aamiainen. Businessman. Liikemies. Butterfly. Perhonen. Hei hei.